Jussi! Taksa, moi! Mikä... Taksa, mitä kuuluu? Jussi, mitä sulle kuuluu? Hetkinen, mikä tää on tää... Ei täs mitään. Herra Jumala, sä oot tiputuksessa. Ai sä huomasit? Joo. No voinko mä sulle kertoa? Ei, en mä tarkoittanut yhtään, sillä ei oikeesti ei tässä mitään, että se on näin, että mä oon kipeä. Joo. Mä maksoin itteni kipeäksi. Maksoit itses kipeäksi? Näin on. No en mä tiedä, onko se nyt sitten pitkään kipeä? Enhän mä voi tietää, kun lekuri käski tarkkailemaan tilannetta. Okei. Sun pitää varmaan rientää jo duuniin. Ei, kotiin mä oon mennyt. Kotiin? Joo. Mä tässä jatkan tarkkailua. Joo. Koita nyt sitten selvitä, tai siis parantua, että... Joo, thanks. Oi. Joo, ei tässä mitään. Tässä ollaan jo matkalla. Hei Jussi. Voimia.